Huomenta. Mä tein nyt tämmösen nopean päivityksen vähän tällä hetkellä, koska mulla ei ole hirveästi aikaa tänään editoida tätä videoa. Me mennään tänään Leolla ensimmäiset kaverisynttärit, niin me ollaan sinne menossa päivällä, niin mulla ei hirveästi sitten riitä enää aika siihen, että mulla olisi jossain välissä kerkeisi tekemään tätä videoa. Niin nyt tää tulee sitten tälleen. Me käytiin eilen luistelemassa. Leo pääsi ensimmäistä kertaa luistelemaan. Kyllä se tasapaino sieltä pikkuhiljaa löytyy. Itekin mä oon siis viimeksi luistellut yläasteella, eli 20 vuotta sitten. Niin kokeilin luistella. Onnistuuhan se, mutta on se nyt tähän pitää uudestaan opetella. Kai se siitä taas, kun lähtee Leon kanssa enemmän luistelemaan, kun se oppii. Se on vaan niin kuin, että ei sitä oikein voi pitää Leo pystyssä ja itse luistella samaan aikaan. Se ei oikein toimi. Mä lennän muuten samalla itsekin. Kunhan nyt Leo oppii ensin. Sitten mä muutenkin mietin, että pitäisi ostaa itselle hokkarit, koska nuo taitoluistimet ei ole kauhean mukavat jalassa. Mutta mulla on kyllä eilisestä kädet aivan kipeänä. Vähän on niin kuin tietää tehneensä taas eilen. Ai niin, Lukallakin on viimein se leikkaus maanantaina. Joo, nähdään miten se siitä toipuu. Toivottavasti nopeasti. Jos ihan pökkäryksissä kahden kaukaa. Sitten musta oli hassua, kun mä ostin viikolla tähän meidän eteiseen maton. Mä ostin siis, oothan hetki. Mä ostin siis halvimman maton, mitä mä löysin. Ihan vaan sen takia, että koska Luka tarvii maton tähän. Se ei siis se kun kävelee tästä, niin se spurttaa sen ohi. Se ottaa hirveän vauhdin ja juoksee tästä läpi ja sitten sen jälkeen se lässähtää mahalteen tuohon keskelle, kun siinä on niin liukas. Niin ihan Lukan takia ostettiin matto ja sitten taas kun Luka ja sitten taas kun se vuotaa toisen kasvain niin pahasti, niin ei sit voi laittaa mitään semmoista niinku kalliimpaa mattoa. Niin piti vaan ottaa joku matto siihen. Niin sitten kun mä ostin sen maton, niin sitten mä vasta tajusin, että kuinka niinku iso merkitys jollain matolla on. Jotenkin siihen yleisviihtyvyyteen. Musta on tosi hassua, koska yksi mun ammateistahan on sisustaja. Ja nyt tää tulee niinku mulle semmosena välähdyksen, että niin joo, kyllähän se matto tosiaan merkitsee aika paljon. Luulisin, että se olisi jotenkin itsestäänselvyys. Mut joo, tän kerran videosta ei tuu mitään hirveän pitkää varmastikaan. Mä laitan muutaman pätkän tähän loppuun. Sitten meidän pitäisi vielä tänään, Leon pitäisi ehkä koristella korttia, sitä synttärikorttia, niin
sitä pitää tehdä ja sitten pitääkin lähteä sinne synttäreille jo, niin ei niinku, tänään ei hirveästi jaksaisi nyt mitään ihmeellistä. Katsotaan sitten ensi videolla. Wait ennen. Tavat. Tää pitäis mennä tuolla ja telkkari tästä. Ne. Ja sohva. Ja nyt mä haluan sitä maitoa. Okei. Äiti vaihteli vähän huoneessa. Sitten mun vaatteet on yhä levillä ja Luka on siinä. Kato. Näetkö? Sitten tuolla on Pokemon-muki, mikä sai joulupukita. Ja Lauri kusui mun synttäreille. Se oli kyllä kivaa. Synttäreille. Se on 5V-synttäreille. 5V-synttäreille piti sanoa. Joo, ja sitten, katsokaa miten mahtava tää on. No, anteeksi, että minun pitää kuvata lähemmän. Nyt mä haluan pelaa Minecraftia, eikä voisi auttaa siinä, kun Riittari on vähän uutta mulle. Mä tapan sen, mutta niin se pitää olla kaukana. Voiko joku... Niin, anna. En anna. Kyllä. Kerro vaan. Reo siis halusi pelata Minecraftia TV:stä. Ja mä sanoin, että ei ole vehjettä, että pitäisi ostaa. Niin hän oli sitä mieltä, että mun pitää mennä töihin. Jotta mä voin ostaa hänelle ohjaimen tai jonkun ohjelman. Koneen, laitteen, pleikkarin, jonkun. Leikkarin. Leikkari ja kauko-ohjelmien, niin mä pelaan. Ja sitten ei se voi sanoa, mikä on sellainen, millä saa kaikki niin kuin lyömään. Näitä. Tämä on kyllä paras päivä ikinä.
ylös. Nouse ylös. Kyllä sä pääset. Okei, no. Taakse. Tässä on kuule paljon parempi tää jää. Paljon kuule suorempi. Ei yhtään niin repele. Nyt etukeno. Etukeno, Leo. Taaksepäin. Virtsu. Kävellä. Just käymään täällä. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar.